Pääsee sieltä sitten Pakkunainen Jypiltä kiekkoon ja näin avataan keskialueelle sinne Virolaiselle. Veeti Virolainen. Tuleeko vedoille? Sitten on ensimmäistä paikkaa. Siitä pääsee Vilanti vetämään ja kiekko on lopulta Kärppä maali. Tämän ottelun voittajalle, joten kyllähän todella tärkeää. Tämä ensimmäinen ottelu on tämmöisessä lyhyessä sarjassa. Sinkovski hyökkäysalueelle sisään. Vähän naputtelee Markus siinä. Sitten Sinkovski ampuu ja kiekko menee maaliin. Oisko Roope Oikarinen? Oikarinen viivaa Ikola. Torkkel. Takaisin Manniselle. Eli Manninen. Torkkel. Paikka lähtee toimittelemaan. Kiekko pyörii maaliviivalla ja sinne iskee. Vastava. Nyt pääsee Kärpät katkomaan. Laihola vetää hiukan takaa kun alakulmasta ohi. Siinä Kuusamon pallokarhu kasvatti. Ja näin tulee sitten ja sieltä tulee tasoitus. Jyppi tasoihin 2-2. Ja Jypille 2-1 jälleen tulee Jypille huippupaikka ja maaliin menee. Onni. Näin sitten Kärpät pistää kiekkoa vain tuonne Jyppimaalia kohti ja sinne menee Torkkel ensimmäisenä kiekkoa karvaamaan. Hyvä puolto, nyt on paikka, ei saa siitä kuitenkaan. Nyt tilanne jatkuu, Torkkel lyö kiekko maaliin. Näinkö onnistu, ei saa Suonikko kiekkoa maaliin. Olkkola oli tuo pelaaja, jolle siinä pelattiin. Siinä oli Suonikolla tontin tynkää, mutta ei onnistu Jyppi viimeistelemään. Ja sitten Kärpiltä seuraava pelaaja, puolustaja Lahtinen! Ja se Lahtinen